täällä itikoita piisaa. Täällä itikoita piisaa.
paljon täällä. Kyllä täällä menee sääkset ja sääsket jo sulassa sovussa. Aivan. Tehty. Rengastus on tehty. Kyllä. Sitten meidän ottaa nopea kertaus niistä strategisista mitoista, no mitä niin. Siinä mitattiin. Selvä. Joo, eli tuota. Ensimmäisenä on tuo, jolla oli värirengas ULH. Sen siipi oli 235 milliä, eli se on näistä kaikkein vanhin. Painoa hänellä 1400 grammaa. Ja toisena tuli sitten tuo Kuopus, joka sai renkaan ULJ. Hänen siipensä 205 milliä ja painoa 1200 grammaa. Ja sitten tuo porukan keskimmäinen ikäjärjestyksessä ULK. Siiven pituus 210 ja painoa 1240 grammaa. Joo. Selvä. Voi olla, että tuo vanhin on naaras ja muut ehkä koiraita, mutta... Todennäköisiä. Niin. Joo. Tuota busseista vielä johonkin nähtäville, kun tuo huoltohomma on vielä vähän kesken. Niin... Sieltä taitaa jo huoltomies tulla alas. Thank you.
tässä vaiheessa. Noni. Täältä ja takois. Laitetaan, pääsevät sitten sinne omaan pesäänsä. Ei. Kiitokset seuraajille koko kaudesta ja toivotaan, että